tango. Tönnysissä parkkihalles Terekassa tango. Pasila ja Sampis, siellä oli huumaa. Taksalle pölli voi oman kurkin juuna. Mouse ja trilogi, ripitillä tsiiga. Lisat, sniplat, sovella pizza. Spotilta spotille raffi, Suomi plätti. C-kasvulle kopioitu, Ysäri nykilämpi. Ysäripuol välis olis nyki meno kurveeli. Jengi rippas päivän illalla, häirit tulis lurkeen. Eikat vuodet smyykättiin, milkiksit pakoltiin. Puolet päivistä hajoltiin, kun vanhoista arvot pakoltiin. Lamas kede kolst pikkas muutamat rikki. Backside olli, ehkä pressure flippi. Coachain, lies mäki ja speedi. Hessetainen ruottu, siinä on Dagger se tiimi. Riimit, ei oo edelleenkään jiiris, mut ei se estä, pitää yllä hyvä fiilis. Aamusta iltaan jengi kuvasti koranei. Smoothima style luke Havis ja Mane. Häivyllä oli ainoa, joka en lähtenyt haneen. Vaan jäi yksi vääntää, kun smoothut tuli kääntää. Propsit niille, jotka tälläpä hiffas. Naomis taisto, aina päivät aika tiffas. Kuppiselle Silveri, Hannula Kivi. Foghornin bossista vaan muutama nimi. Vanhan koulun jäbi niinku Kukkohovi Joni. Silti kaikista taidon jäbä on hynny.